Hei Paiti! No huomenta Jaska. Mitäs sulle kuuluu tänään? Mulle kuuluu oikein hyvä. Mä oon saanut uuden kämppiksen. No niin ootkin. Vähän heräs justiin. Ehkä. No se on hyvä. Voitte kohta vaikka sitten tutustua. Kyllä. Joo. No mitäs täällä sitten jaksellaan? Muistatko ollenkaan mitä sulla on tapahtunut? En kyllä muista. Muistatko sä esimerkiksi sun nimeä? En mä muista sitäkään. Näin aluksi pieni sekavuus on aivan normaalia, että kyllä se muisti siitä vielä kohta palautuu. Sulla on hieno sormus. Ootko sä kenties kihloissa? Kyllä olen kihloissa. Hieno juttu. Lepää vielä ihan rauhassa, niin mä tuun kohta tohtorin kanssa katsomaan sua uudelleen. Okei. Moi Kaiti! Moi moi! Tiedätkö, en mä oo hullu. Mä oon Jaska. Antti. Suupuron Antti. Kato, muistetaan se sun nimes. Totta. Tiedätkö sä yhtään kauan kun mä oon ollut täällä? Kuka tietää? Musta ainakin tuntuu, että sä oot ollut täällä koko elämä. Se voi olla. Onks sulla mitään ruokaa? Onko sun nälkä? Mulla on ihan pirun nälkä. Venäs hetki, mulla on tää. Tos. Oi kiitos. Nää voittaa niinku nää sairaalan paskat safkat niinku satanolla. Se on varma. Terve Jaska. Mites täällä menee? Hyvin tohtori. Ihan hyvin menee. Ihan ok. Niin. Me yritetään pitää Stuenille valvonnassa. Tehdään vielä parit testit. Mitäs tässä? Jotain mikä auttaa uneen. Selvä. Aivotoiminta heikkenee. Hänen mielensä rapistuu. Tiedän, että se on vaikeaa. Mutta päätös on tehtävä pian. Tarvitsetko apua? En. Laitan sormuksen vai? Niin. Miksi se on sulla? Tää on mun kihlasormus. Eikö se ole hieno? Eikö sä kuulta muista?
Mulla on pääkipää. No mä haen jotain, joka auttaa. Mä tuun kohta takas. Sääli. Tykkäsin tästä. Mitä luulet? Tekeeköhän ne sen? Päätös on jo varmaan tehty. Vetävät töpselit seinästä. Kohta pitäisi jo herätä. Pienelle ei mitään jäljellä. Täällä. Onko siellä ketään? Onko tää unta? Kuka tietää? Tuntuuko tää unelta? En mä tiedä. Miltä unen pitäisi tuntua? Tältä. Thank you.
Haluaisitko vielä hetken? Eikä tosiaan ole ketään läheistä tai ystävää, jolle voisi vielä soittaa. Ei oo, ei enää. Antiveli Jaska oli hänelle kaikkein läheisin. He teki kaiken yhdessä. Mutta Jaska kuoli noin vuosi sitten tässä samassa sairaalassa. Mitä tapahtui? Auto-onnettomuus, jossa Antti ajoi ja Jaska sai iskun päähänsä. Muutaman päivän Jaska sinnitteli ja sitten kuoli tällaisessa samassa huoneessa. Antista tuli erilainen välinpitämätön ja tosi apaattinen. Luulen, että Antti varmaan hyppäsi senkin takia. Olen pahoillani. Nyt olisi aika. En voi.